Okei. Täältä. Mennään vaan tonne. Okei. Oh shit. Oh no. Get up from there. Siinä myös. Tule tuonne. Ei mut hitto, mä unohdan avata ovet. Pörkkölä! Hitto, mä saan noita. This is not good at all. Mä kiinnostan moottoreiden tila. Tai jo vahinkoa siellä, hyvä. Ai niin, hitte solar flare. Fix that. Tän ottaa vahinkoa paljon. Kaikki ovet nyt vaan kiinni, joka. Niin se osu. Hitto. Tää ei mene nyt kovin hyvin. Yritetään hoitaa tää näin. Sillä moottori nyt äkkiä toimimaan. Miksi sinne jättynkään tonne? Please! Fix the engines! I fucking know. I fucking know. Okei. Okay. Kaikki ovet kii. Fix that! Hitto! Sammuttakaa toi liäkki. Täkkiä. Hitto! Malus tuhoutuu tähän saatana tähti säteily paskaan. Okei, varnos. Take your seat. Mikä se astidi oli? No niin, se on tuolla jo. Jump. There. Tästä nyt ei ole ketään vastas, koska mä oon kusessa, jos joku hyökkää nyt munkin. Ei voi olla totta. Mä oon Montiksen. Okei, hyvä. Exit kai dronet. Eikö se ollut aseissa? Kuka mulla on nyt ollut aseessa? Hitto, kun mä en voi kattoo sit just nyt. Varas olla kilvis. Joo, missä tonne? Tonne on hyvä alus, on tosi vahva alus. Ja
tehdäänpä näin päin tää nyt. Ai hittonu. Millä hitolla mä nyt osun tonne? Ei sitä tänne ottaa pois kuin toi. Tai toi... Pff, ihan sama. Tää Medbase-tehot saadaan toi. Käymme kilpiin. Lasted jää tänne. Williams. Tässä tuonne aseisiin, sitä täytyy saada pysymään ehjinä. Ne kun toi nyt pamahtaa tonne, mä en voi tehdä mitään. Voi hitto. Millä helvetillä ne olettaa mun osuvan tonne, kun mikä mun isku. Otetaan toi pois päät ja aletaan tykittää tää nyt kilpiin. No ainoa chance. Se mitään niin kauan kilvet vaan kestää. Mit? Okei. Uudestaan pommi tonne. Like that. Joo. Ja voi hitto. Menee ohjukset kesken tässä jutus vielä. Nyt on toinen drone pois päältä, hyvä. Nyt se on taas päällä, fuck. Okei, yritetään tietää yhteislaukauksen poikasta. Fuck this, I'm out of here. Mennään tonne. Bye bye. Hitto. No voi saatana. Tämäkin vielä. Älä nyt sieltä kierro, voi vittu. Siis oot tyhmä. Kine. Vaikuttaa nyt itse tuohon suunnitelmalla, mutta... All the doors. No. Ei, mut ei se vittu. Kuka teistä on paras taistelija? Sanokaa siinä. Kyllä tästä nyt heiltiin sulle. Nyt on. Te tonne. Ja kuka muu on heikolla?
sai hengen. Saisi sen yhden scrapin nyt edes jostain, niin sekin auttaisi jo hyvin. Aseet, niin tästä jatkaa matkaa. Tsekkaa, että onko tuolla Williamsilla mitään taitoja. Se on se taistelu. Tonne pitämään vahtia ja saa tiedä tonne. Okei. Store. That's what I was looking for, actually. Toi olisi ihan kättä. No ei siinä enää kloos. Sinne meni kaikki rahat, mutta minkäs teet? Tai scrapit nyt ainakin. Okei. Okay. What? Auta scoutti tähän, mitkä... Sitten mistä burst laser, jaa. Miten näitä on näin kaukana? Tosiaan on näitä ihan alun vihollisia, joilla sitä ei ole juurkaa vastusta. Oi hitto. Voi hitto. Täytyy sen moottoreihin iskeä yksi laukaus. Ei tunnu mitään. No, me tonne. Hitto! Nyt vituttaa. Korjatkaan se happisäiliö. Tai... Luone. Mikä sen nimi? Thank you. Hittoo. Ja se on, mennään exittiin. Tässä muukaan auta. Haa. Tartte foili, kiitos. Koska... Next sector ja... The last stand.